Tää näyttää täydelliseltä paikalta pystyttää telttamme. Emme tuoneet telttoja! En tuonut yhtään telttaa! Läirin tääretkelle! Mitä sekoittelette, apinat, toitte? Makupusseja, papuja ja pekonia, vaellussekoitusta, Ei todellakaan. lautapelejä, vaahtokarkkeja, fudge-suklaakakkuja, kosteat pyyhkeet! Toimme. Minua Kaikki on Jumalan kädessä! Meillä on mukava leirikuutio ja rentoja makkaranpaistoja ja jäädytetään Nikin vaahtokarkkeja. No, jos näin käsittelet leirikuutiota, sinulla on paljon opittavaa leiriytymisestä. Ei mikään voita kokista ja kuutiota tähtiyönä. Eikös vaan, poika? Kunnossa tää mehukas hampurilainen on melkein jäässä. Ahti! Voi on niin kylmä! Niin kylmä! Etkö tajua, apina, ettei jääkuutioilla pitäisi leikkiä? Voit aiheuttaa metsän jäätymisen. Muistakaa nyt Leiriläiset, turvallisuus ennen kaikkea! Joo, sä... Liihesilmit. Hei ja. Menetitkö miksäsi? Anna se minulle ennen kuin aloitat villin metsän jäädytyksen. Haluatko jäähdyttää itsesi? Mutta meidän täytyy pysäyttää tämä jää. Kaikki kunnossa. Hyvä on. Löydän jotain kuutioita. Sammi! Voin auttaa. Lapun kanssa. En voi. Sekoitetaan. Ei niin kuin... riitä uudelleen. Se on Uskon niin. hyvä. Poistuu. Poika, sinulla on paljon opittavaa teltoa. Onko se niin hyvä? Sitä minä kutsun kylmäksi leirin uotioon. Se saa minut värisemään. Kyllä, herra, ei ole mitään parempaa kuin kylmä Mäksnällo. Hei, hei. Läimöyksiä. Jossain Hei! Kiitos. Joku. Heljaa. Se ei ole pelottavaa. Ne ovat vain muutama hupaisa vinkuna viheltäen kuulle. Pau! Katso tuota hullua kuuta. En ole koskaan nähnyt niin isoa Hän luuta. muistuttaa minua unesta, jonka kerran näin. Ja kissakuutiotarina. Joo, pelottava kissakuutiotarina. Nyt anna minun miettiä. Se oli yönä juuri tällaisena kuin tämä. Se käyttäytyi oudosti. Siis todella oudosti. Ja pidimme vain omista asioistamme, kun me kaikki... Tuntui yhtä oudolta kuin Ei sen pitäisi se. tykätä jostain, mitä opetettiin. Kuussa oli vikana! Tuon sekasen. Tosiaan. Juuri silloin asiat muuttuivat todella oudoksi. Nyt missä minä olinkaan? Puhuit kuusta, hölmö. Ai niin, kuu. Se meni ihan kummalliseksi ja tunkeutui henkilökohtaiseen tilaamme. Se on tilainvaasio. Juoskaa! Juoksimme henkemme edestä. Mutta se oli vain liian nopea meille. Meidän täytyy tehdä se uudestaan. Olimme ansassa avaruusaluksessa, kun se asetti uuden kurssin. Jääpotku. Tervetuloa kuulle alempi planeetta. Seuraava. Ei kestänyt kauaa ymmärtää, että olimme ahtaalla. Me olemme olleet... tiesi nyt Sirtoni. Ei ole vaihtoehtoa! Meidän täytyy käyttää kubitia! Eikö mielestäsi ole hieman liioiteltua? Uhkaako hän meitä? Lääkintämiehet. Voi luoja! Taistelu oli käynnissä! Olimme vastakkain sotkuisessa kohtaamisessa!
huoneisessa, kun jotain outoa tapahtui. Hei! Juu, kyllä. Kuule, et olekaan niin alempiarvoinen planeetta, ja et ole itsekään niin paha kuukoiruli. Täydellistä. Kiitos paljon. Kerettiläisyys. Me olemme Orbitonit. Tässä on Nixput. Moi. Ja tässä on Rocket. Tervehdys. Ja minun nimeni on Nerf. Hei! Hei! Näkemiin. Liekit ovat täällä. Ja Bernard! minä olen Maltus, arvoinen, aivastus Inferniitissä. Kuukausien mikselit olivatkin lopulta ystävällisiä. Seuraava. Oikeesti. Seuraava. Osoita montako mikseliä tarvitaan ylittämiseen. Me kaikki olemme tässä. Heippa! Ja tässä on upean kuutukikohtamme suuri aula. Tuo kupoli on ainoa asia meidän ja kammottavan avaruuden tyhjiön välillä. Emmekö me vain kävelleet siellä ulkona? Anteeksi! Tuo kupoli on läpäisemätön. Mikään suuressa laajassa kosmoksessa ei voi tunkeutua sen läpi. Voi ei, vasta 5. Miksi sinut sain? Tuhma koira. Ei käy. Kyllä! Pieni vika suunnitelmassa. Jep! Oi kananmuna! Työstämme sitä! Tylsää! Pikkukaveri, miten opit temppuja? Vaikuttava hyvä herra! No niin, siinä Nerfaa kaikki! teidän aika. Oi, pyllypoika heiluu. Nerf-sota. Kraateri. Mitä nyt, Norb? Puun tässä! Sormenpää. Mitä Nörtti tarvitsee? Onnoko se, päikkärit? Hei. Tiedätkö, ehkä päikkärit on hyvä idea, Nerf. Vaihtokauppapallero. Paukauta vaihtokauppapallero. Paukauta vaihtokauppapallero. Voi lapaseni. Paukauta vaihtokauppapallero. Nuohan ovat tuhoamassa Kupoli, sen. minä hoidan vauvan. Sinun täytyy pysäyttää Ei hänet. hikiä, kaveri. Me hoidetaan tää. Tulehan, kaveri. Sekoitetaan. Hyvä sekoitus, eikö? I am a doodle-doo. Rakastan puuhun kohdistuvia hyökkäyksiä. Oi, Schmetzels! Elämämme ovat käsissäsi! Sanoin sulle, kaveri, me hoidetaan tää! Ei ongelmaa. Voit aina luottaa. Hormiton, ei? Ha! Niin paljon pelätystä avaruuden tyhjöstä. Hei, naiset. Me, Orbitonit, haluaisimme virallisesti toivottaa teidät tervetulleeksi uuteen kotiimme. Äärettömät ystävämme Mikselkuuhun. Maistakaa punaisia tulikuumia kraatterilastujani. Kyllä! Sellaista naposteltavaa, joka tekee miehestä avaruusmiehen. Ihmisen ruokaa. Herkkuja. Hitaasti nyt, ennen kuin pamahtaa. Ei väliä. Skoita. Kuka haluaa lisää kraatterilastuja? Suoraan grilliltä! Ha ha ha! Lastuja! Lastuja! Mehua. Kiitos, kuulkaat. Vain vähän kaasua. Mehu. Voi kiitos, kaveri. Ai, Charlie!
Voitte juosta! Voitte piiloutua! Mennään. Hei. Mitä Pikselen pitäis tehdä? Nyt minulla ei ole Seuraavaksi! Näetkö? Tuut! Ikävöimme sinua. Mehua, kaipaamme sinua. Se on se. Käärmeet. 1, 2, 3! Olin vapaa! Saa ilmaista vodkaa! Pidä kiinni! Mitä Tule sinne! Entä jos lisätään vähän raketin kastiketta noihin kraatterirascalaisiin? Ha! Mässäillä! Kunnossa sotilaat! Toinen erä kraatterijuoksuja suoraan grillistä! Onko vapaaehtoisia? Ei todellakaan, kaveri. Minulla on allergia. Kiitos katsomisesta. Hei. Hai! Näkemiin! Mahtava päivä! Vau, kaverit, on mahtavaa olla täällä Mixel-kuussa. Mutta miksi valitsitte juuri meidät? Käytimme ylivoimaista teknologiaamme havaitaksemme ensimmäisen elämän merkin teidän säälittävältä planeetaltanne. Sillä on sinä. Anna minulle pari leluja. Mutta kohtasimme pian suuremman uhan, joka tuli kuun mysteeriseltä pimeältä puolelta. Se on pimeä! Siistiä, T-Rex. Huimapatjat! Keitä ne ovat? Ne ovat painajaisten aineksia! Katso! Vasta viime yönä kerroin pikku Nerpalle iltasatua kun... Selvä pikku avaruuslentäjä! Hyvää yötä! Kerro minulle tarina. Kerro lapselle meidän tarina! En voi kertoa hänelle tarinaa, koska sanoin jo nukkumaan. Kerro minulle tarina. Hyvä on! Kerron sinulle tarinan. Orbitopian suojattujen huipputeknisten muurien ulkopuolella. Syvällä alhaalla, pimeimmässä luolassa, asuu pelottava myyttinen Glocki. Tiedustelutietoni eivät kerro paljoa näistä mystisistä pikseleistä, paitsi että ne ovat valtavia, karvaiset hyönteisjalat ja terävät laudat. Pelottava tarina. Hau. Takaisin, joo! On aika tavata Orbiton naapurimme. Tää tulee olemaan... No niin, mennään sisään. Ja... Se on klooneja! Se on kloonihirviöitä! Hyökkäyksen alla! Suojaan! Älkää pelätkö! Nixblad on täällä! Yhdessä Orbitonit ovat teknologisesti voittamattomia! Perääntykää! He eivät ole uhkia! Teddy, mieti sitä! Valmistaudu kokemaan huipputeknologiaa oikeutta! Orbitonit maksimoidaan! Kyllä, herra! Tykkäysnappi! Näkemiin! Mene ulos! Kai sanomme moi toiste. Tuo oli pelottavan outoa. Niin minustakin. Mahtavaa! No, se oli hieman noloa, mutta anna kun kerron Sulkekaa asukkaamme. Minä meris? Onko se huono asia? Oletko kunnossa verenimijöiden kanssa? Yhtäkkiä meitä ympäröivät hypnoottiset hymyt ja hehkuvat silmät. En voi edes puhua. Hei, seiso mukana! Aikasi on, harjoittelija melkein. En edes saa henkeä epäröiden. En aio tehdä sitä. Punasilmäinen kuutio. Hän haluaa tehdä tämän. Kallopakka.
Mitä he haluavat? Oletamme, että he haluavat varastaa sielumme ja syödä sisuskalumme. Kukaan kysynyt? Minusta ne ovat söpöjä. Se on todella missä me olemme? Näyttää siltä, että olemme tulleet kauheiden kiiltokuvien luoliin. Älä nyt! Mutta luulen, että olemme piiritettyjä. Sitten ehkä kannattaa juosta. Ei niin nopeasti, cowboyt. Uskallatteko astua salaiseen luolaan? Klukeista? Minä olen Vampus. Minä olen Bugli. Ole kiltti. Olin dramaattisessa hetkessä. Ja minä olen lyötynyt valmistaudun. Rakastan sinua. Mikä hänen nimensä on? Voi jumala. Luulin, etteivät ne olekaan verenimiä hirviöitä. Ja kävi ilmi, että Cloakeet olivat mahtavia tyyppejä. Ne vain halusivat sekoittua meidän joukkoomme. Niinpä meillä kaikilla oli suuri Cloakeen avaimiekka. Miksi Cloakeet asuvat kuin pimeällä puolella joka tapauksessa, Groot? On niin pimeä. Pienet ystäväni, oletteko väsyneitä? Pelkäätkö pimeää? Vitsailija! Klukkikset Koiraa. Siellä on hauska. Hauskaa! Se on oikein, herra. Koira on siellä, missä minun näyttää sinulle. Hiljaa! Hei hei kaikki pienet hirviöt siellä ulkona! Tervetuloa fantastiseen Lokiluolaan! Herra, se on hienoa! Tiedäthän sen! Paratiisi täällä alhaalla. Säiliössä pimeässä, missä valo ei koskaan lankea. Mutta hauskuus on aks. Jalat menivät Lokiluolaan. Jos aiot roikkua täällä, meillä on yksi asia sanottavana. Meille annettiin laki, jota sinun täytyy toteuttaa. Ja siitä liikkeestä, jota et halua meidän tekevän väärin, älä vedä tai nykäise painovoimatappia. Lakaise sinut maton alle. Painovoimia. Painovoimapistoke. Ja anna meille vihje! Siis halaa pimeyttä, anna sille halaus. Vaikka se saattaa houkutella, pysy erossa tosta kerroksesta. Poista vain tuo pilkkaaja, niin huomaat, että menemme kaikki yhdessä alas. Kohtaamme nuo lapset. Musta tuntuu, että tää kestää niin kauan. En halua. Sinä haluat. Tee se. Älä voi liikuta kättäni. Ymmärrätkö? Ymmärrätkö sinä helppo? Varan sinulle. Kiitos! Hyvää yötä! Hauska! Paras! Hei, mennään hakemaan kuuvanpyyrejä! Kuuletko jotain? Joo, kuulostaa maltukselta. Voi, siellähän sinä olet, Meltas.
Miten niin, et ole juhlissa? Agnes, koti! Se on niin kaukana! Miten me ikinä pääsemme takaisin planeetta Isojalkaan? Minäkin kaipaan kotiin. Tiedäthän, mitä sanotaan. Mena Kotona on ei. parasta. Se on ok. Kaverit, se oli vain unta. Todellako? Mikään siitä ei ollut totta. Ei, näin vain unta. Sellaisia kuin hohtoavaimet ja kiertoradat eivät ole olemassa. Mitä? Emme ole olemassa. Oikeesti? Nirhaumia. Kiitos kun katsoit. Ja, lisää niitä. Nyt on Mac. Se on täysin käsittämätöntä. Jos kuningas Nixle saa tästä vihiä, hän suuttuu kunnolla. On. En ole vihainen. Olen väsynyt. Todettu. Murt. Perkele. Olin juuri varoittamassa, että herranen aika.